Bussi numero 53 tuo meidät Funssalista Porto da Cruziin. Noin 2 kilometriä Porto da Cruzin jälkeen jäämme bussista pois tämän risteyksen kohdalla. Siinä on pari baaria, joissa voi suorittaa viimeiset tankkaukset. Täältä Cruzista voi aloittaa myös vaelluksen Levada Castellejolle. Me kuitenkin menemme tuonne huipulle tai oikeastaan sen yli. Vereda alkaa tästä Cruzin kylästä. Tästä vasemmalle kääntyy polku, joka johdattaa meidät ylös huipulle. Se oli helppo huomaamatta ohittaa, koska opaskyltit olivat nurin. Teimmekin pienen ylimääräisen mutkan ennen kuin huomasimme virheemme. Palasimme siis takaisin ja käännyimme tuota viitan osoittamaa polkua jyrkästi ylös rinteeseen. Tästä alkaa jyrkkä nousu huipulle. Nousua jatkuu loputtomiin, ainakin se siltä tuntuu. Nousua ei ole huipulle kuin 130 metriä, mutta se oli tosi jyrkkää ja päiväkin sattui olemaan helteinen.
Alastulo oli paljon helpompaa, vaikka laskua tielle ja bussipysäkille oli peräti 370 metriä. Kun olemme saapuneet tielle ja kääntöpaikalle, jatkamme matkaa vielä jonkin verran Camino do Passea pitkin. Tuolla alhaalla tiellä odottaa bussipysäkki. Sieltä pääsemme muun muassa bussilla 53 takaisin Wunshaliin.